Martti Alanen lähestyi viime viikolla rouva Jenni Haukiota rakkausrunolla. Suojelupoliisille se oli liikaa ja Martti haettiinkin suoraan lähetyksestä kuulusteluihin. Mennään katsomaan, miten Martin aika on mennyt tutkintavankeudessa. Alanen vieras. On 2 minuuttia. Aivan mahtava nähdä sinua, Martti. Ja niin mahtava esityskin oli silloin lauantaina ja niin hieno runokin Jenni Haukiolle. On se erikoinen juttu, että tässä maassa niin rakastuminen on rikosta. Ja olisi tullut niin aivan mahtava pari. Kiitos. Tässä on sellikaverini Repe. No niin. 28. Joo. Entinen sinkku. Aivan mahtava sellikaveri. Puhu hiljempaa. Supo saattaa kuunnella. Joo. Tarvitsen apuasi. Osaatko pitää salaisuuden? Aivan mahtavasti osaan pitää salaisuuden. Jenni Haukio oli vain houkutuslintu. Minulla on master plan. Tarkoitukseni oli vain saada Suvi mustasukkaiseksi. Aivan mahtava suunnitelma. Ai s**tana, että onkin muuten mahtava suunnitelma. Suvi onkin käynyt sinua kyselemässä. Suvi on mahtava nainen. Aivan mahtava nainen. Koputtelee täydellisyyttä. On aika siirtyä seuraavaan vaiheeseen. Vaiheeseen 2. Vaiheeseen 2. Se on varmasti aivan mahtava vaihe, se vaihe 2. Aivan mahtava. Tässä on kakku. Pystytkö salakuljettamaan sen Suville? Aivan mahtava suunnitelma. Aivan mahtava suunnitelma. Tässä on ohjeet. Mikä? Sellin sijainti. Vartijoiden aikataulu. Kakun sisällä on viila. Olen tehnyt rintakarvoistani köyden ja sitä pitkin Suvi voi kirjata selliin. Siis aivan mahtava suunnitelma. Sano Suville terveisiä. Anna hänelle rasvatonta luomumaitoa. Osoitan sillä tavalla hänelle rakkauteni. Rakkaus on mahtava. Aivan mahtava. No niin, aika. Aivan mahtavasti. Kiitoksia nyt vaan niin. Jaa, pojat on leiponut. Mulla onkin syntymäpäivä. Kiitos vaan. Ihanko totta? No aivan mahtavaa syntymäpäivää vaan sitten. Hyvät naiset ja herrat, Martti Alanen! Martti, mitä sä teet? Hei, Martti, odota. Martti, mitä sä teet? Korjaan eristyskuutiotani. Supo määräsi minulle tällaisen. Martti, miksi sut on eristetty? En tiedä. En ole koskaan tehnyt kenellekään pahaa. Olen vain sinkkumies maitokaapista, joka haluaa varmistaa, että rakkailleni riittää ruosvatonta luomumaitoa. Jos rakastuminen on rikos, niin sitten minä kai olen rikollinen ja olen myös valmis rankaisemaan itseäni. Martti, hei. Martti, onks kaikki hyvin? Ei ole. On Jano. Haluan rasvattomia
kasvotonta luomumaitoa. Tuokaa nyt hyvänen aika joku tälle ihmiselle maitoa. Kiitos. Martti, tää on nyt vähän hankala. Noniin. Noniin. Noniin Martti, nyt riittää. Hyvä Martti. Onks nyt parempi? On. Olen valmis rankaisemaan itseäni. Kuule Martti, musta tuntuu, että sun ei nyt enää tarvitsisi itseäsi yhtään enempää rankaista, mutta hyvät naiset ja herrat, Martti Alanen! Dorime, interimo ad amare dorime, ameno, lantiremo, dorime. Kiitos Martti Alanen tästä performanssista. Nyt kiinnostaa kuulla, mitä tuomareilla on sanottavaa. Meillä on siellä 3 Uuno Turhapuroa. Mitäs tuumii ensimmäinen jäteläjä? Jäteläjä. Niinku meikäläinen ei niinku nauti kaikista mahdollisinta niinku suurinta kunnioitusta juotajan silmissä. Kyllä herra hymy hyytelöityy siinä vaiheessa, kun meikäläinen nauttii hanhemaksen ballarat ja Chateaubriandia ikkunapöydässä. Kiitos ensimmäinen Uuno. Mitä sanoo toinen Uuno? Ai jaha. Hyvä on, olkoon menneeksi, jos kerta isänmaan etu sitä vaatii, niin jääkö laulajan ura ja jääkö maitokaappia Martti Alanen vankilaan vaan. Ai jaha. Kiitos. Ai jaha. Entäpä viimeinen, mutta ei suinkaan vähäisin Uuno. Ai jaha. Tökkäsen ja mikä lettaa täällä istuvista meitakaisista löytyy. Olenhan romantikkainen, ei mene hukkaan. Johtaja Kiitos Uuno, kiitos Martti. Jos Martin ja Club 45 esitys vakuutti sinut, voit äänestää Marttia soittamalla tai tekstaamalla ruudussa näkyviin numeroihin. Äänestäminen onnistuu myös internetissä osoitteessa mtv.fi/kingi ja sieltä löydät myös hinnat ja ohjeet.
Tiinalla on nyt jostain syystä takahuoneessa haastateltavanaan vanha tuttu sodomiitti, meikkitaiteilija Jorma Sterling ja Mosse